77-vuotias lähetysveteraani Raakel Kossila on Kiinan lähettien Aapel ja Martta Yrjölän tytär. Raakelin isä Aapel Yrjölä oli Kiinan lähetyspioneeri Toimi Yrjölän veli. Toimi Yrjölä on ollut suurin alkuaikojen vaikuttaja ja voimahahmo helluntaiherätyksen lähetyshistoriassa. Raakel Kossila on ainoita elossa olevia lähetyslapsia 1930-luvulta. Hän lähti vanhempiensa kanssa lähetystyöhön Kiinaan, ollessaan vasta 5-vuotias. Sitä mä muistan siitä lähdöstä Helsingin asemalta, että jollain tavalla mulle jäi mieleeni, että minä seison Allan Ahon vieressä. Allan Aho oli niistä työntekijöistä ensimmäinen, joka kuoli hyvin, hyvin pian Mansurian tulon jälkeen. Ja jäi vielä mieleen se, että siinä Eino Manninen aloitti laulun ja tämä suuri saattajan joukko aloitti sitten hänen mukaansa laulaa myöskin. Ja siitä juna lähti. Mutta joku myöhemmin kertoi, että hän näki näyn, että siihen junaan oli liitetty myös tuumisvaunut. Ja tämmöisiä enteitä, jos niin sanoisin, niitähän oli. Ja joku kerran näki unta, että Kiinasta lähetettiin tai Mandžuuriasta 4 valkoista lakanaa Suomeen. Siellä kuoli 4 työntekijää ihan lyhyen ajan sisään. Se matka sinänsä oli aika erikoinen, koska mulle jäi niin kuin lapselle mieleen se, että jossain vaiheessa junakin pimennettiin kokonaan, oli rosvoalue juuri edessä. Ja niin aivan pimeässä junassa mentiin eteenpäin. Ja samoin minulla oli paljon nukkeja. Minä olin ilmeisesti saanut niitä ihan siinä lähtövaiheessa. Ja yhdeltä nukelta meni jalka poikki. Ja juuri tämä Eeva, täti Eeva Vuoristo, oli sitten se, joka auttoi sitä liimaamaan sitä nuken jalkaa. No me ihmettelimme sitä, että sanottiin, että me olimme lähetysasemalla. Että mikä asema se tämä on, ei täällä mitään junaa ole. Toimi Setä oli ensimmäisen työkautensa aikana rakentanut ison kirkon siihen. Sitten siinä oli myöskin raamattukoulu toiminnassa ja myöhemmin hän sinne rakennettiin sen tontin perälle myöskin suomalaiselle tällainen lähetyskoti, jos sanoisin niin. Ja ensimmäiset muistot oli se, että oli tavattoman kylmää. Olihan tammikuu kyseessä. Ja ikkunat olivat sitten näitä kiinalaisia riisipaperiikkunoita, joihinka tuli reijät, jos pisti sormella paperin läpi. Ja näitä reikiä kyllä ilmestyi aika paljon, kun me olimme ilmeisesti aikamoinen näytöskappale kiinalaisille silloin. Sitten kun meidän perheemme siirtyi Mukdeniin, silloin sinä aikana sitten isä vei minut kouluun. Koulua pitivät Amerikan adventistit ja se oli ulkolaisille lapsille tarkoitettu. Niin sitten sen jälkeen he siintyivät Shenzheniin,
josta tuli heidän oma asemansa. Ja minut koululainen sijoitettiin opettajani perheeseen. Ja niinpä minä olin tässä opettajan perheessä kaikki ne pari vuotta, jotka kävin koulua. Ja ilmeisesti mä olen tuommoinen sopeutuva tyypiltäni. Että se kun joku asia tapahtuu, niin se tapahtuu ja ei siinä ole mitään mukisemista. Eikä mä ollut mikään semmoinen ikävöijäkään. En ole koskaan ollut. Tämä lähetystyö, nyt mitä meillä tehtiin, niin se vähän jäi niin kuin minulle sivuasiaksi, koska meni kouluun. Mutta mitenkään minulla ei koskaan ollut kielteistä suhtautumista lähetystyöhön, eikä äidin kuolema suinkaan tätä saanut aikaan. Ei. Martta muutti kotiin, Aabel. Lyhyt sähkösanoma tavoitti taas uskon ystävät Suomessa. Elettiin lähetystyön alkuvaiheita. Jumala oli osoittamassa, että sille tielle ei lähdetä liian kevyin perustein eikä seikkailumielessä. Sitten äiti sairastui ja isä sitten lähti viemään äitiä Peilingin lähetyssairaalaan. Sinne oli aikamoinen matka ja isä ehti, en tiedä kuinka monta päivää hän ehti olla siellä, kun sitten kuulimme, että äiti oli kuollut. Eino Manninen kirjoittaa Ristinvoitto-lehdessä. Kuka tahtookaan enää olla sanansaattajana, kun työ on niin vaativaa? Ja aivan kuin kuuluisi eri puolilta kuiskauksia, arkoina ja kuitenkin totta tarkoittavina. Herra, tässä olen minä. Lähetä minut. Vaikka nyt olemmekin saaneet viestin Martta-siskon kotiin muutosta, niin tuntuu turvalliselta ajatella, että eivät kaikki valtiaan kädet ole liian lyhyet siunaamaan ja hoivaamaan nuorta lähetystämme, kuin myöskin jäljellä olevia ja pikku Raakkelia ja Valtteria. Varsinaisissa hautajaisissa tai muuten, niin en tiedä, miten lapsi osaa sitten suhtautua asiaan. Mä muistan, kun Eeva täti meille kertoo, että äiti on kuollut. Ja omalla tyylillään niin hän selvitti, että äiti oli nyt taivaassa. Ja että päästämmekö ne lapset äitin taivaaseen? Ja Valtteri sanoi, että juu, mä olin sen verran pienempi. Mutta mä tajusin hetki. Et se merkitsikin sitä, että äiti oli kuollut. Jotenkin minua säälitti hirveästi isä,
kun hän jäi ihan yksin. Walter oli ollut isän kanssa vielä, mutta eihän isä ollut mikään talousmies. Isä nauroi myöhemmin, että Walter sanoi, että hän ei enää syö tätä soppaa, mitä sä laitat. Hän oli jo niin kyllästynyt isän sapuskoihin. Mutta eihän mulla ollut mitään hätää. Mä olin koulussa ja opettajani kodissa ja erittäin hyviä kotejahan ne olivat. Minä jatkoin vielä sen kouluvuoden loppuun ja sitten isä sanoi, että hän lähettää meidät lapset Suomeen. Ja hän jää vielä sinne. Tulimme semmoisen meistä lapsista hirveän vanhan perheen luokse. Setä oli 52 ja täti 54 tai jotain. Ja meistähän he olivat jo ikäloppuja. Se aika oli ehkä minun elämäni, lapsen elämäni, kaikkein vaikeinta aikaa. He olivat tämmöinen lapseton pariskunta ja luulen, että he eivät niin kuin olleet alun perin oikein tajunneet, mitä merkitsee ottaa pari tämmöistä millissä iässä olevaa tenavaa itselleen. En tiedä, kuinka paljon voi puhua ihmisistä, jotka ovat hyvää halunneet tehdä, mutta eivät ehkä osanneet. He sitten olivat kirjoittaneet isälle, että kyllä isän pitäisi tulla Suomeen nyt ja järjestää tämä asia toisin. Ja niin isä tuli samaan aikaan, kun tuli toimisedän perhekin Suomeen. Juuri parahikseni ehtivät talvisotaan, että isäkin sotaan sitten. Sodan ajaksi Raakkelin isä järjesti lapsille hoitajan, Anna-tädin, jota lapset rakastivat. Pian talvisodan jälkeen isä meni kihloihin ja perheeseen odotettiin uutta äitipuolta. Äitipuoli ei hänkään ollut mikään lasten ihminen. En tiedä, että mulla olisi minkäänlaista tämmöistä läheistä kontaktia ollut hänen lapsena. Ei hän ymmärtänyt lapsia. Siinä me mukana olimme ja ei siinä mitään hätää ollut. Me kävimme koulua ja kauppa-apulaisia asui meillä useita ja kotona oli aina kotiapulainen. Ja kuten sanottu, niin lapset tottuu vähän kaikkeen. Raakelin isä kuoli jo 53-vuotiaana. Raakel oli tullut uskoon 16-vuotiaana ja hyvin pian isän kuoleman jälkeen Raakel halusi pois kotoa. Hänellä oli vahva lähetyskutsu uskoon tulosta lähtien. Sen mä muistan, että mä aloin tietysti heti lukea Raamattua. Ja näistä Raamatun lukuhetkistä, se mulle aivan kuin itsestään selvisi. Mutta sitten oli paljon ystäviä, jotka niin pian kuin ne kuulivat, että olin tullut uskoon, ne sanoivat, että jaha, sinä lähdet nyt sitten äitisi asemesta lähetystyöhön ja Kiinaa. Ja tämä tuli hyvin monelta taholta ihan näin
aivan selvänä kuin mitä. Ja samoin sitten kun käytiin kokouksissa, niin hyvin monet, jotka puhujina olivat siellä jostain, niin sanovat, että olen saanut sydämelleni puhua lähetysasiasta. Ja minulla se oli aina kuin suora Jumalan sana. Raakel meni lähetyskurssille Helsinkiin ja sen jälkeen hän toimi kentällä evankelista oppilaana. Niissä tehtävissä hän tapasi tulevan aviomiehensä Elias Kossilan. Raakel opiskeli vielä sairaanhoitajaksi ja valmistuttuaan lähti Englantiin preppaamaan kielitaitoaan. Elias ja Raakel menivät kihloihin Raakelin valmistuttua. Ja pian mentyään naimisiin he lähtivät lähetystyöhön Singaporeen vuonna 1954, Raakelin ollessa 24-vuotias. Sen yhden työkauden tuonne vuoteen 60. Ja sinä aikana sitten, kun noin parissa vuotta olimme siinä pyörineet Hiljan työssä ja kieltä yritimme lukea ja niin edelleen, niin me pääsimme aloittamaan oman työn. Mehän pidimme paljon ulkoilmatilaisuuksia ja meillä oli teltta, jonka Suomesta saimme, ja me pidimme joka kuukausi yhdet telttakokoukset, yhden viikon pitkät telttakokoukset. Ja edellinen viikko pidettiin joka ilta kokouksia, kun rukoitiin näiden kokousten takia, miten me jaksoimme. Nuoret ihmiset jaksavat. Ei enää tulisi kysymykseenkään. Mutta se oli sitä aikaa, jolloin oli paljon näitä tilaisuuksia ja koitettiin ihmisiä saada sanan kuulua eri puolille. Niitä tuli. Se oli erittäin hedelmällistä aikaa. Vankilassakin pidettiin kokousta. Että tavalliseen viikko-ohjelmaan, niin siihen aina sisältyi sunnuntain aamupäivä Jumalan palvelus. Sitten oli iltapäivällä tavallisesti jossain 4-5 maissa evankelioimiskokous. Tiistaina oli Raamatun tunti. Torstaina oli rukouskokous. Lauantaina oli nuorten tilaisuudet ja paljon tilaisuuksia. Ja sen lisäksi vielä ulkoilmatilaisuuksia. Esimerkiksi, jos nyt yleensä puhutaan vaikeuksista, niin sanotaan, että Suomesta mennä tekemään lähetystyötä Singaporeen, niin vaikeata on se, että meillä on niin vähän rahaa. Singapore on tämmöinen kaupunki, jossa pitää olla paljon varoja, että saat ostettua paikan. Ja vaikka en tiedä, onko se nyt paras mahdollinen asia, että lähetystyöntekijä rakentaa kirkon, niin kyllä se ainakin paljon auttaa. Siinä tulee siihen työhön semmoista vakavuutta.
tai vakuuttavuutta. He tietävät, että tämä on nyt meidän paikka. Ja niin he tajuavat, että tämä on pysyvä paikka. Ja että jos ei pysty jollain tavalla järjestämään tätä tämmöistä asiaa, niin Singaporen kaltaiset kaupungit on aina olleet mahdottomia. Niin, no sinne meni vuosia ihan täyteen kieliopiskeluun. Me menimme kielikouluun. Ja sitten sen jälkeen niin me olimme Tornbullin kiinalaisseurakunnan työssä. Mutta se oli jo aikaisemmin perustettu työ. Sitten tämän jälkeen vielä sillä työkaudella me menimme Chiangmaihin sinne pohjoiseen hoitamaan uutta yhtä työtä. Yleensähän lähetystyössä niin yksi alkaa, toinen jatkaa ja näin. Että ei se ole sitä, että me sanomme, että minä tein sen. Joku pistää alkuun ja pikkuhiljaa näin se tapahtuu. Se on tiimityötä parhaimmillaan. Emme Thaimaassa ihan ABC:stä aloittaneet mitään työtä, mutta kyllä näitä sivuhommia, sivupisteitä, niitä aina yritetään joka puolella aina. Että joistakin kehkeytyy pikkuhiljaa sitten seurakunta, mutta jotkut saattavat olla pitkän aikaa ihan näin hiljaisia. Mutta että nämä oli kaikki semmoisia töitä, jotka oli jo vähän alulla. Ja sanotaan, että joku oli lomalla, mentiin auttamaan. Ja toinen, että otettiin se kirkon rakennus tehtäväksi. Raamattukoulua, sehän on koko ajan semmoista uudistuvaa työtä. Siinähän nyt on tekemistä ihan kaikille. Thaimaan omalla tavallaan niin se on enemmän lähetyskenttä kuin Singapore. Singaporessa on hyvin suuri kristittyjen yhteisö ja esimerkiksi sairaanhoitajat, lääkärit, monet, niin hyvin hyvin monet näistä ovat kristittyjä. Singaporen tämä koko ajattelutapa, niin se on länsimainen ja aivan kuin perintönä saatu Briteiltä. Mutta Thaimaa taas, Thaimaa on buddhalainen maa, jossa kuninkaan on oltava buddhalainen. Se on perustuslaissa. Näin koko kristillinen opetus on siellä vieläkin, niin se ei ole lyönyt läpi sillä tavalla kuin esimerkiksi Singaporessa. Juuri tämän buddhalaisuuden takia. Muistan, kun me lähdimme Thaimaasta juuri sinä vuonna Bangkokin pormestariksi tuli tämmöinen kiihkobuddhalainen mies, joka sanoi, että hänellä on 3 C:n ohjelma, jota hän aikoo toteuttaa. Nämä C:t kaikki suomeksi kyllä kirjoitetaan K:lla. Hän sanoi, että hän haluaa maasta pois kommunismin, korruption ja kristityt.
Rakel Kossila palasi eläkkeelle Suomeen vuonna 1987 miehensä Eliaksen kanssa. Tämä on vanha aseman rakennus. Elias sairasteli ja Rakel menetti viimein puolisonsa 3 vuotta Suomeen tulonsa jälkeen. Suomeen tulo ei sinänsä tuottanut Rakelille ongelmia. Suomihan on ihan mukava maa. Joku sanoo, että kun tullaan Suomeen takaisin, tulee taas joku tämmöinen shokki tai uusi shokki nyt, että kun Suomessa on niin tai näin. Ei mulla ole mitään shokkeja ollut. Täällä on oikein hyvä ollut olla. Minusta on erittäin mukava, että minä olen niin kuin päässyt sisälle seurakuntaan. Että minulta on otettu oikein hyvin vastaan. Omassa seurakunnassaan Rakel toimii yhä aktiivisesti, muun muassa päiväpiirissä ja kotipiirin vetäjänä. Oli mun 70-vuotispäivät. No siitä on nyt yli, siitä on 7 vuotta, niin seurakunnan meidän pääpastori, kun piti puhetta mulle, niin sanoi, että älä sitten vaan vielä kuole 5 vuoteen, nimittäin se pääsee silloin eläkkeelle. Että näin hyvin meillä menee tämä yhteistyö. Mutta kyllä julistuksen pitää olla vahvaa. Sen pitää olla Kristuspainotteista. Minusta lähetystyö on. Se on niin kiinnostavaa. Ja se on niin... Jos sanoisin suorastaan hauskaakin. Ja se tuo niin suurta tyydytystä, mutta sun pitää olla ahkera. Ja sulla pitää olla ideoita. Ja sun pitää hommata hyvä kieli niin, että ihmiset kun kuuntelevat sinua, niin eivät mieti, että mitähän se sanoo. Että se pitää oppia. Se kieli pitää oppia, oli se sitten mikä tahansa kieli. Lähetystyöntekijä ei saa olla mikään semmoinen, joka puhuu ylhäältä päin ja on aina oikeassa ja vaikeasti lähestyttämä, että tämä tämmöinen on jollekin luontaista. Jos ei se ole luontaista, niin se on opittava. Joka työ, oli se mikä tahansa, niin paneutumista se vaatii. Ja sinun täytyy rakastaa sitä työtä.